Iltaa. Aloitamme tänään Euroopan EU-kriittisistä äänistä. Ne ovat talouskriisin myötä voimistuneet ympäri mantereen. Perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini ilmoitti viikonvaihteessa, että hän ei lähde ehdolle europarlamenttivaaleihin. Mutta toisaalta eihän EUn vastustaminen yhtä miestä kaipaa. Ei. Toimittajamme Eero Ojanperä tapasi Britannian ja Saksan eurokriittisten johtajia. Nigel Farage on Euroopan seuratuimpia poliitikkoja 2 syystä. Hän johtaa Britannian itsenäisyyspuoluetta, joka vaatii maan eroa EUsta, sekä europarlamentin EU-kriitaryhmää. Itsenäisyyspuolueilla ei ole Englannissa edustajia, mutta huikea toukokuun paikallisvaaleissa vanhoja puolueita. His party have been labelled fruitcakes, loonies and clowns, but no one's laughing at them now. They might just be in the process of changing the course of British politics. Brysselin europarlamentissa taas uhkuu syytä. When you start a new party, you clearly have to have one big message. And our big message was a message of protest against us being governed by the institutions of Brussels. Well, I believe in democracy. I believe that the best people to govern Britain are the British people themselves. I've got 2 jobs. One job is that I want to campaign in Britain for the UK to leave the European Union. But secondly, as leader of the EFD group, I have a responsibility in this Parliament to speak for tens of millions of people who don't like the direction the European project's going in. Kotimaassaan Farage on tottunut monenlaisiin syytöksiin. Farage maalaa mielellään synkeän kuvan Euroopasta. In the short term, in the next 5 to 10 years, it's going to be a Europe of anger, a Europe of violence, a Europe of extreme nationalism, a Europe where the North and South despise each other. And then it'll all break to pieces, and then I think in the end we'll have a proper Europe, where we trade together, a Europe where we cooperate together, a Europe where we're friends together, but I think this whole project of political union. EU-kriittinen ei ole Englannissa lainkaan uutta, mutta nyt pääministerikin rauhoitti ovea erolle EUsta. We will give the British people a referendum, a very simple in or out choice. EU-kriittisyys on leviämässä. Lähes jokaisessa EU-maassa on puolueita, jotka jyrkimmillään haluavat hävittää koko unionin. Usein pontimena on kansallismielisyys, kuten Ranskassa. Mon sentiment, c'est que tout continue comme avant et s'accélère et donc s'aggrave. Tant qu'on ne changera pas radicalement de politique, on ne remettra pas la nation au cœur du projet politique et le peuple et on ne rendra pas au peuple sa vraie place, c'est-à-dire la première, eh bien on sera dans cette situation. Et je pense que beaucoup de Français s'en rendent compte et c'est la raison pour laquelle nous sommes en pleine ascension. Europarlamentissa on 754 edustajaa, joista 35 kuuluu EU-kriittisen vapauden ja demokratian ryhmään. Ensi toukokuun eurovaaleissa luku voi 2- tai 3-kertaistua. Protest votes, they will go to the Eurosceptic parties, and there is a danger that the Eurosceptic parties will be in a position to disrupt the European Parliament and European decision making. Itse britti näkee Euroopan ongelmat aivan toisin kuin populistit, jotka tarjoavat äänestäjille nopeita ja yksinkertaisia ratkaisuja. The big mistake that the European Union people make and national politicians is to tell the voters it's a short term, it's gonna. I think people are far too intelligent to buy that. I think they all know that we've got to have deep structural reform if we're going to hang on to our very high standards of living. Do you know something? Leaving the European Union will not solve Britain's economic problems, but what it will do is give us the ability to solve those economic
problems. What it will do is give us the ability to make our own trade deals across the rest of the world, rather than relying on a bureaucrat from the European Commission. It will give us the ability to run our country better. EUn vaihtoehdoksi Farage on kehitellyt fantasian brittiläisen kansainyhteisön talousalueista. Not just the language that we share common law, we in many cases share common history, and we're friends, really good friends. These people are our family, so of course I want to do more with the English-speaking world. I think the British who want to live in a time warp, the 1950s, the 90s, we won the war. Well, yes, Britain has a small superpower, and that Britain can still, as they say in England, punch its weight on its own. I think it's totally crazy. Eurokriittisten sarjaan liittyi keväällä uusi tulokas, kun Saksassa perustettiin vaihtoehto Saksalle -puolue. Kannattajien mielestä Saksan verorahoilla paikataan muiden virheitä. Es kann nicht angehen, dass wir dort Zahlmeister sind für die südlichen Länder und wir müssen einfach die Möglichkeit haben, dass unsere Währungen wieder floaten und dass dieses Ungleichgewicht durch den Markt bereinigt wird. Alternative näyttää osalle euromaista ovea, mutta ei aja Saksan eroamista. Nein, bestätigen nicht, dass Deutschland die EU soll, aber wir sind der Meinung, dass es in der Struktur der Union Änderungen sollte, weil wir der Meinung sind, dass Entscheidungen da getroffen werden sollen, wo sie gehören, also möglichst auf kommunaler, regionaler oder nationaler Ebene. Wir haben das Euro-Thema sicherlich als Türöffner benutzt, weil wir der Meinung sind, dass die Eurozone in einer tiefen liegt. Aber für uns ist das Euro-Problem eigentlich nur ein Symptom, dass es an Demokratie in Deutschland und auch in Europa zunehmend fällt. Tiukka talouskuri on ollut ajamassa Etelä-Eurooppaa yhä suurempaan kurjuuteen, josta nyt syytetään ennen kaikkea Saksaa. Frauke Petry kuuluu uuden kuripuolueen johtokolmikkoon. Ich glaube, dass die Wahrnehmung bei den Deutschen so ist, dass sie bereit sind, solidarisch zu verhalten. Dabei ist nur, dass eigentlich die Zustände und die Pflichten völlig außer Acht gelassen wurden. Also es ist klar, dass er für seine Finanzen allein verantwortlich ist. So viele Rechtsbrüche innerhalb des Eurosystems gegeben. Auch zu viele Versprechungen, in dem das erste Griechenland-Paket wird ausreichen, dann hätte das zweite nötig. Und jetzt sprechen wir inzwischen davon, dass der eigentlich nur Staaten retten soll, auch rückwirkend Banken retten soll. Das heißt, es ist eher von Rechtsbrüchen, die das ganze System in Frage stellt. Eurokriittisten puolueiden ongelma on, että niistä muodostuu liikkeitä, jotka menesty kansallisissa. Eurosceptic parties don't seem to have a program. Have anything to offer. The saying to people is, like it, and you won't like it. Englannissa puolue yrittää laajentaa repertuaariaan lupauksia verohelpotuksella ja politiikalla. I think where we are is true shocking. A nation of over 60 million that for 50 years after War II allowed between 30 and 50,000 a year to come and settle. Now, 500,000 a year. 500,000 a year coming into Britain, and on January the 1st next year, we're opening up the doors only to the whole Bulgaria and Romania. And we're doing that at a time when we have 1 million of our own young people unemployed. It is impossible and it is wrong. Brysselissä avattu tulevaisuuden museo ennustaa romahtavan vuonna 2018. Tuolloin unionin lainsäädäntö sisältäisi 311 000 sivua ja painaisi 1500 kiloa.